Tervetuloa mukaan! Tänään sukelletaan sinne, minne monet eivät vielä ole kurkistaneet, CBD:n tuolle puoleen. Lähdetään siis yhdessä matkalle syvälle kannabiskasvin sisään ja tavataan sen salainen perhe. Joukko vähemmän tunnettuja yhdisteitä, joiden potentiaali saattaa, ja mä en vitsaile, mullistaa taiken. Joo, olet ihan varmasti kuullut THC:stä ja CBD:stä. Ne ovat ne supertähdet. Mutta jos luulet, että tarina päättyy niihin, niin ootappa vaan. On nimittäin olemassa kokonainen perheellinen muita yhdisteitä, joilla on aivan uskomattomia ja täysin omia uniikkeja supervoimiaan. Eli tässä on meidän reittikartta tälle matkalle. Ensin katsotaan, miksi nämä kasvin aineet ylipäätään vaikuttavat meihin. Sitten aloitetaan tutusta ja turvallisesta CBD:stä, jonka jälkeen tavataan nousevia tähtiä, kuten CBG ja CBN, ja pari todellista asiantuntijaa. Ja lopuksi kurkistetaan tulevaisuuteen ja selvitetään, mitä se mystinen entourage-ilmiö oikein tarkoittaa. Okei, aloitetaan ihan perusteista. Ennen kuin me voidaan puhua kasvin yhdisteistä, meidän täytyy ymmärtää yksi juttu. Miksi ne ylipäätään tekevät meihin mitään? No, vastaus löytyy meidän jokaisen sisältä. Kyseessä on endokannabinoidit-järjestelmä, eli ECS. Ajattele sitä sun kehon pääohjaimena tai sisäisenä viestintäverkkona, joka pitää huolen siitä, että kaikki on tasapainossa. Mielialasta uneen ja immuunipuolustukseen. Ja just nämä kasviperäiset kannabinoidit osaavat jutella tämän järjestelmän kanssa ja vaikuttaa sen toimintaan. No niin, siirrytäänpä sitten johonkin tuttuun. Kaikista ei-päihdyttävistä kannabinoideista se kaikkein kuuluisin. CBD on täydellinen lähtökohta tälle meidän seikkailulle. Eli homman nimi on tämä. CBD ei siis ole psykoaktiivinen. Se on enemmänkin sellainen hienovarainen säätelijä, modulaattori. Se esimerkiksi estää meidän kehon oman autuusmolekyylin hajoamista ja vaikuttaa myös serotoniinireseptoreihin. On kuitenkin tosi tärkeää muistaa, että tiede on tässä vasta alussa. Tällä hetkellä sen ainoa virallisesti hyväksytty lääkekäyttö on harvinaisten epilepsioiden hoito, ja on hyvä tietää, että se voi vaikuttaa muiden lääkkeiden toimintaan. Ja tämä on yksi CBD:n suurimmista haasteista. Tämä luku, 6–20%, kertoo sen todella alhaisesta hyötyosuudesta, kun se otetaan suun kautta. Tämä tarkoittaa käytännössä, että suurin osa siitä, mitä nielaisee, ei koskaan päädy tehokkaasti verenkiertoon. Ja se tekee annostelusta aika hankalaa. No niin, ja nyt hormo muuttuu todella mielenkiintoiseksi. Sillä aikaa, kuin kaikki ovat tuijottaneet CBD:tä, sen varjosta on nousemassa 2 uutta yhdistettä, jotka keräävät huomiota ihan hurjaa vauhtia. Ensimmäisenä esittelyssä CBG, eli kannabigeroli. Tätä kutsutaan usein kaikkien kannabinoidien äidiksi. Miksikö? No, koska sen happomuoto, CBGA, on se kemiallinen raaka-aine, josta kasvi valmistaa kaikki muut tärkeät kannabinoidit, kuten THC:n ja CBD:n. Se on kirjaimellisesti kaiken alku. Ja CBG:n profiili on jotain aivan omaa luokkaansa. Eläinkokeissa se on ollut lupaava tulehduksellisen suolistosairauden hoidossa. Ja mikä vielä uskomattomampaa, se on osoittanut voimakkaita antibakteerisia vaikutuksia jopa sairaalabakteeri MRSA:ta vastaan. Sen lisäksi se vaikuttaa kehon adrenergiseen järjestelmään, joka säätelee vaikkapa verenpainetta, mikä on kannabinoideille todella poikkeuksellista. Seuraavana meillä on CBN, kannabinooli. Se tunnetaan maineltaan unimolekyylinä. Ja tässä on jännä juttu. Sitä ei synny suoraan kasvissa, vaan se on itse asiassa THC:n hajoamistuote. Sitä muodostuu, kun THC ikääntyy ja altistuu hapelle ja valolle. Ja tämä on täydellinen esimerkki siitä, miten tiede etenee. Vuosikymmeniä CBN:n rauhoittava vaikutus oli täysin mysteeri, mutta aivan äskettäin tutkijat ratkaisivat arvoituksen. Kävi ilmi, että CBN onkin itse asiassa aihiolääke. Kehomme muuttaa sen supertehokkaaksi aineenvaihduntatuotteeksi, joka on yhtä voimakas kuin THC. Ja kas, mysteeri ratkaistu. Okei, seuraavaksi meillä on 2 todellista spesialistia, kannabinoidit, jotka näyttävät erikoistuneen hyvin tarkkoihin ja kohdennettuihin tehtäviin. Tässä meillä on 2 asiantuntijaa. Vasemmalla on CBC, todellinen tulehdustaistelija. Sen erikoisuus on, että se aktivoi valikoivasti vain immuunijärjestelmään liittyvää CB2-reseptoria. Se voisi siis taistella tulehdusta vastaan ilman mitään psykoaktiivisia sivuvaikutuksia. Ja oikealla on CBDV, neurologinen asiantuntija. Se on hyvin samankaltainen kuin CBD ja vaikuttaa tosi lupaavalta vaikeiden neurologisten sairauksien hoidossa, mahdollisesti rauhoittamalla hermoston ilitoimintaa. Okei.
Nyt tulee ehkä se kaikkein villein osuus. Mitä jos ne kaikista mullistavimmat löydöt ovatkin peräisin molekyyleistä, joita on vuosikymmeniä pidetty täysin merkityksettöminä? Valmistaudu, sillä seuraavat 2 löytöä ovat jotain, mitä kukaan ei osannut odottaa. Ensimmäisenä on CBT, kannabisitraani. Tätä on pitkään pidetty ihan vähäpätöisenä sivutuotteena, mutta hiljattainen tietokoremallinnustutkimus teki aivan shokkeeraavan löydön. CBT saattaa olla voimakas estrogeenireseptorin estäjä, tehokkaampi kuin jotkut nykyiset lääkkeet. Vaikka tämä on toistaiseksi vain teoriaa, se avaa oven täysin uudelle lähestymistavalle rintasyövän hoidossa. Ja sitten on CBL, kannabisykloli. Tätä on pidetty täysin kuolleena, inaktiivisena hajoamistuotteena, mutta aivan tuore tutkimus osoitti, että se onkin voimakas serotoniinijärjestelmän tehostaja. Eli se ei itse aktivoi reseptoria, vaan ottaa kehon omaa serotoniinia toimimaan paremmin. Tämä nostaa sen unohdetusta sivutuotteesta potentiaaliseksi ehdokkaaksi ahdistuksen ja masennuksen hoitoon. Uskomatonta! Tässä on siis yhteenveto kaikesta, eräänlainen lunttilappu tähän perheeseen. Kuten näette, jokaisella kannabinoidilla on oma täysin ainutlaatuinen sormenjälkensä. Siinä missä CBC on tulehdusta taistelija, CBL voikin olla tulevaisuuden masennuslääke. Ne eivät ole yksi ja sama asia, vaan farmakologisesti uskomattoman monimuotoinen perhe, jolla on käsittämättömän laaja ja jännittävä potentiaali. Ja lopuksi vielä yksi tosi tärkeä juttu, josta kaikki puhuvat. Olet ehkä kuullut termin entourage-ilmiö, mutta mitä se oikeasti tarkoittaa? Teorian ydin on itse asiassa tosi yksinkertainen. Toimiiko yksi supertähti, sanotaan nyt vaikka puhdas CBD, parhaiten yksin, vai onko koko joukkue, kaikki kasvinkannabinoidit ja aromaattiset terpeenit yhdessä tehokkaampi? Tämä teoria ehdottaa, että nämä yhdistet tehostavat toistensa vaikutuksia luoden synergiaa, joka on enemmän kuin osiensa summa. Mutta, ja tämä on tärkeä mutta, vaikka entourage-ilmiö on todella kiihtova teoria ja sille on alustavaa näyttöä, meiltä puuttuu vielä vankka tieteellinen todiste sen toimivuudesta ihmisillä tehdyissä kliinisissä tutkimuksissa. On siis todella tärkeää erottaa suosittu teoria siitä, mikä on tieteellisesti todistettu. Mitä tulevaisuus siis tuo tullessaan? No tässä on aika selkeä tiekartta. Ensiksi lupaavimmat ehdokkaat, kuten CBG ja CBN, on saatava kunnollisiin ihmistutkimuksiin. Toiseksi ne uskomattomat löydökset CBT:stä ja CBL:stä on ehdottomasti vahvistettava laboratoriossa. Ja kolmanneksi sen joukkuepelin eli entourage-ilmiön todellinen merkitys on selvitettävä. Me ollaan vasta raapaisemassa pintaa. Kysymys ei ole enää vain CBD:stä, vaan kokonaisesta perheestä molekyylejä, jotka saattavat muuttaa lääketiedettä aivan perustavanlaatuisesti.